Matti, mitä me arvostellaan? Tänään me arvostellaan kevyt rakenteinen helikopteri ohjainlaitteineen, hyvin pienikokoinen. Ja tähän liittyy myös laserase, joka on Markun kädessä tuolla. Miten tää toimii? Helikopterilla lennetään, niin kuin nyt helikopterilla lennetään. Näin. Laserasella kun osuu 3 kertaa kopteriin, kopteri putoaa. Ei muuta kuin antaa palaa. Sä et selvästikään osunut vielä. Osuin mä kerran, sehän putos. Niin, mutta pitää 3 kertaa Mä osua. osuin, se putos, mutta Matti pisti uudestaan liikkeelle. Voi laittaa kaasua välillä. No kyllä se putos. Alkaa käydä uudestaan. Se putos. Se kävi sun kimppuun. Niin Turha niinku väittää, että se muka pudonnut. Ja nyt se ainakin putos. Nyt se kuoli. Ei Vaikka tapahdu kaasua enää. painaa. Mitään ei kuulu eikä mitään tapahdu. Eikö tää nyt ole vähän jollain tavalla epäreilu, vaikka sä kyllä yritit niin käydä hyvin kimppuun Tää tässä? on sikäli hienoa, jos USAlla olisi ollut tällaisia aseita Vietnamin sodassa, ne olisi voittanut sen. Mitä me ollaan tästä nyt sit mieltä? Kopteri on ainakin hirveän vaikea lentää. Tää pyörii ympyrää, ottaa pienenkin tuulenvireen itteensä varmasti. Että ulkona mä haluaisin mainita, että se on mun mielestä ainakin tosi paljon huonompi kopteri kuin tämä. Noin niinku pelkkänä kopterina. Tää oli siis aiemmin arvioitu Hawk Black, eikö? Kyllä. Ehkäpä. Tai ehkä se oli se Apache. Tai Apache. Joka tapauksessa tää voi ampua alas, tota ei voi ampua alas. Siinä mielessä tää on parempi. Tästä tykkää ne kaikki täällä toimistossa, jotka ei pidä siitä, että kopteri pörrää koko ajan pään ympärillä, niin voi niinku täräyttää ne sitten. Jäis. Meillä kävi tässä sellainen ikävä, meidän piti lennellä Matin kanssa näillä 2 kopterilla, tällä ja tolla toisella samaan aikaan. Niin sitten paljastui, että tämän toisen kopterin ohjain lähettää samaa signaalia, mikä tuo ase, joka johti siihen, että Matti ei juurikaan pystynyt lentämään tuolla toisella kopterilla. Koska se putosi aina vähän ajan päästä, kun tällä yritti lentää samaan aikaan. Tehdään vielä tällainen laserase-testi tässä, että mä vaan pidän tätä tässä ja kaasu on pohjassa. Se loppui siihen. Näin kävi. Siinä 4 kertaa se painoi. Juu, 4 kertaa napsahti. Yksi meni ohi 10 sentistä. Joo, sellainen huomattiin myöskin, että tavallaan vaikka ajatus on tämä, että tällä osoitetaan, niin periaatteessa jos sillä osoittaa johonkin kiiltävään pintaan, kuten esimerkiksi tähän lattiaan, niin siltikin osuu tuohon helikopteriin aika herkästi. Tehdään vielä uusi testi lattian kautta. Kopteri pyörii, Markku ampuu. Ja kas näin, kopteri sammuu. Eli täällä voi niinku ampua itsensä varpaaseen ja samalla pudottaa koptereita. Ei pöllönpää, mutta toisaalta aika pöllöä. Joten tästä menee aika nopeasti idea siinä, että tämän laseraseen teho on vähän tarpeettoman järeä verrattuna tähän kopteriin. Mutta miten amerikkalaiset olisikaan pärjännyt Vietnamissa, jos niillä olisi ollut tommosia aseita siinä? Juu, tällä olisi kyllä niinku toi WC:n pojat olisi kyllä vedetty alas pöntöstä. Ai ai. No, nyt kävi näin. Nyt kävi näin.